Huomenta. Tähän on töihin tultu ja tästä se uusi viikko alkaa. Ja tiellähän kato myymäläkoira nyt. Myymäläkoira Bruno on tällä vartioimassa. Vartioimassa juttuja. Ja eipä se tieltä pääse tämä. Ei pääse, siinä on portti. Bruno on tiellä niinku... Tiellä vartiopi, niin! Kyllähän tässä... Lähetään tästä tosiaan uuteen viikkoon ja... Siinä se viikonloppu meni, ei tullut hirveästi... Kotona vlogeja tehtyä, että... Perheen kanssa aikaa vietellen ja... Tuli siinä vähän kalastettua. Kalastettuakin, mutta minä ei ottaa sitä saalita saa ja näin pois päin, mutta vielä pitää jonkun verran materiaalia kerätä, että sop jakson täätte, niin sanotusti. Jonkun verran olku, se melkein pakkasella kävi. Vielä lämpötilakin laski monta astetta, niin vähän tuli takaa pakkia siinä kalan syönnissä, mutta kyllä se nyt on ruvennut aktivoitumaan tuos, että pikkuhiljaa ja näin, niin eiköhän sitä tuohan niin säpinetään sitten aika. Siinä on valaaminen näköjään. Tuohon on tehty tuota pottukoira kuha ja ahven settiä. Ja tämähän tullaan siihen settiin, missä tullaan vapaanin mukana. Ja siinä on kuhasetti numero 7. Ja siihen on kaikki mahdolliset ottipelit kasattu tuohon settiin. Ja kaavan pielisikkä ei muuten ollut. Sehän kesti 5 asti silloin perjantaina se näitä kaavan pielisiä. Niin todennäköisesti mennään niihin loputti, kun pitää tilaksi on tullut. Tuossa on sitten suunnitella semmoinen pakkihomma, että tullaan niinku pakki ja pakin mukana kaikkea mahdollista viehettä. Semmoinen niinku niin sanottu aloituspakkasi, kun aloitellaan niinku kalastusta, niin kaikki tullaan samassa paketissa. Ja näin mikkästi. Tässähän minä pöyvän ääressä suunnittelen kaikkea näitä settejä ja sun muita myyntiä. Näin nikkästi. Mutta ei tässä tämän kummosempia. Tuli noita, otetaan pieni tämmönen päivitys tähän maanantai-aamuun ja jatketaan tästä hommia. Ei muuta kuin näihin kuvia tunne.